Morjesta, kenen kanssa mä oon tänään täällä? Tänään sä oot täällä Suhiksen kanssa. Okei. Mä haluaisin kysyä ulkopuolisen ihmisen näkökulmasta. Näetkö sä pääkaupunkiseudulla rikollisuutta paljon? Mä näen nuoria, jotka ihailee rikollisuutta tosi paljon. Mutta siinä on paljon syitä. Tosi paljon syitä, miksi nuoret ihailee rikollisuutta tälle. Eli mä näen kyllä. Okei. Eli mä katsoin, nuorten tekemät rikokset on tuplaantunut vuodesta 2022. Joo. Niin mitä me voitaisiin tehdä ehkäistäkseen tätä toimintaa? Mieliterveyspalveluita Suomessa mun mielestä pitää lisää. Ja sitä toi Suomessa esimerkiksi nuorille ei ole harrastusmahdollisuuksia. Nuorille ei ole mahdollisuuksia. Esimerkiksi suomalainen nuori, joka haluaa pelää lätkää, haluaa menestyä, sillä ei ole mitään mahdollisuutta harrastaa. Koska sen vanhemmat, niillä saattaa olla, niiden kuukausipalkka on joku pari tonnia. Sitten se ei riitä tietysti vuodessa. Sitten se ei riitä. Sitten mitä nuori tekee? Nuori päätyy rikollisuuteen. Kyllä, se on just näin. Miten sun mielestä tähän pitäisi puuttua, ettei nuoret ajaudu rikolliselle polulle? Minun mielestä kouluihin pitää puhua, miten rikollisuus on, tiedätkö, miten vakava se on. Pitää puhua, asiantuntijoita pitää lisää ja harrastusmahdollisuus mun mielestä. Nuorille pitää keksiä, tiedätkö, semmoisia, että ne pystyy oikeasti harrastamaan jalkapalloa, lätkää, sählyä, koripalloa, koska harrastusmahdollisuudet Suomessa on tosi kalliit. Ja nuoret mieluummin ne valitsee, kun niillä ei ole varaa harrastaa, ne valitsee mieluummin rikollisuutta. Kyllä. Kiitos paljon sulle haastattelusta. Kiitos.